saatanaa nääliö! Nyt sä kyllä keräät kaikki kamppeeseen ja lähet menentään. Jos yritettäis vielä. Yritettäisi? Luuletko tosiaan, että mä haluan yrittää sun kanssa vielä? Luuletko ihan tosiaan? Ollaanhan me nyt ennenkin saatu asiat selvitettyä. Helvetti! Eikö mene jakeluun? Mä en halua nähdä sua enää koskaan! Hullu nainen! Nyt sä viet joko ainoan oven täältä helvettiin, tai mä teen niistä rovion tohon pihalle! Joo, vien! Eihän näitä nyt polttaa voi! Miten susta on tullut noin tunteeton ja kylmä? Kylmä ja tunteeton? Pitäisikö sun ihan katsoa peiliin? Haista paska! No, hei. Pitkästä aikaa. Mitä sä mulle soittelet? Ei, ajattelin soitella kuulumisia. Niin, että mitä kuuluu? Ha, sä et ikinä kysellyt kuulumisia. Ei sua kiinnostanut yhtään mitkään mun jutut. Tai no, sua kiinnosti mun rinnat ja se, kuinka usein sait seksiä. No, mä nyt tommonen oo. Kai mua kiinnosti sussa paljonkin muukin kuin vaan seksi. Vaikka olit sä kyllä aika peto sängyssä. Joo, en tarvitse tuollaista analyysiä. Oliko sulla jotakin asiaakin? Moi kauheasti kiinnostaisi nyt sun kanssa jutella. No ei, mä nyt vaan muistelin meidän ihania hetkiä. Niitä oli kuitenkin aika paljon. Muistatko, kun kerran käytiin yöuinilla ja uitiin saareen asti? Mä arvaan, mikä sulla on. Sut on taas joku nainen heittänyt ulos. Ja sä oot vailla syrjä ja häkkivarastoa niille sun perkeleen oville. No, tavallaan. Mutta mulla on sua tosi kova ikävä. Sä olit kuitenkin mulle tosi tärkeä. Ja oot edelleen. Nyt puhut paskaa. Enkä mä sua takasi enää ota. Mulla on jo uudet kuviot. Ah, se persevakomies. Mikä persevakomies? No se Mersulla ajava semmonen koppavan näköinen ääliö. No ei kuulu sulle. Sä joudut nyt etsimään jonkun ihan uuden uhrin. Hei, mä toin sulle pukkia. Mitä sulle kuuluu? Tämähän on aika kallista aluetta. Mahtavaa nähdä, että sä oot pärjännyt näin hyvin. No nää tuli kyllä ihan liian myöhään. Ei, oota. Voitaisko jutella vähän? Sä voisit esitellä mulle sun kotia ja... Ei. Hei, vanhojen aikojen kunniaksi. Mä toin sulle kukkiakin. Anna! Mä oon kaivannut sua tosi paljon. Etkö sä tajunnut mitä Anna sulle sano? Alahan mennä! Mä vaan kukkia toin. Noni, asiallista siinä. Ja kai sä tajuat, että sua ei täällä enää kaivata.
Vanha ystävä eikä ole tervetullut. Niin sinä joskus seksien kanssa käy. Kipi, kipi! Mulla on auto tuo alhaalla. Kipi, kipi! Kipi, kipi! Hei. Kiitos. Mitäs Kaunokaiselle kuuluu? No, mitäs tässä? Eikö baari-iltana kuulu aina hyvää? Niin, ajattelin, että noin kauniille naisille todella kuuluu aina hyvää. Sä oot jotenkin semmoisen klassisen kaunis. Ihan filmitähtiainesta. Vai niin? Mä ottaisin punaviiniä. 16 senttiä, kiitos. Punaviiniä. Sitä juo vaan ihmiset, jotka ymmärtää taiteen arvoa. Jaa. Joo. Kiitos. Hei, mitä mieltä sä oot rakennuskulttuurista? Vanhoista rakennuksista, joissa on puuleikkauksia ja peiliovia. Tykkäät sä niistä? Siis, en oo ikinä kuullut noin typerää iskureplaa. Thank you.
Anteeksi. Mutta mihin ihmeeseen sä oot viemässä noita ikkunapokia? Pelastan elämääni ja polkuja maailmaan. Polkuja maailmaa? Ikkunat ovat polunpäitä maailmaan. Avaavat silmiä ja sydämiä. Mitä ovet on? Ovet on valtateitä maailmaan, mutta harva uskaltaa avata oven. Ikkunasta voi luikahtaa pienesti.